Digin ja datan hyödyntäminen kiertotalousliiketoiminnassa avaa uusia mahdollisuuksia kestävään kehitykseen. Digi ja datan hyödyntäminen mahdollistavat resurssitehokkuuden parantamisen, materiaalivirtojen hallinnan, optimoinnin ja kierrätysprosessien tehostamisen. Näiden teknologioiden ratkaisuiden avulla yritykset voivat paitsi vähentää ympäristövaikutuksiaan, myös luoda uusia liiketoimintamalleja, jotka perustuvat resurssien tehokkaaseen käyttöön ja kierrätykseen. Haastateltavana tänään meillä on aiheesta Double Roundin perustaja ja asiantuntija Ville Availa. Terve! Kiitoksia. Mitä mahdollisuuksia sä näet digitalisaatio- ja datan hyödyntämisessä kiertotalousliiketoiminnassa? No, mahdollisuudet on tietysti valtavat, mutta sanoisin oikeastaan lähtisin siitä liikkeelle, että ilman dataa ja digitaalisia ratkaisuja niin me ei oikeastaan voida toteuttaa kiertotaloutta kovin hyvin. Että se jää enemmän tämmöiseksi niin kuin arvovalinnoiksi, missä me haluttaisiin ja yritettäisiin tehdä asioita hyvin, mutta sitten me ei osata annostella oikeaan aikaan ja oikealla tavalla niitä hyödykkeitä, jolloin oikeastaan mun mielestä se lähtee siitä, kun me saadaan data käyttöön, niin me osataan ja opitaan ja mahdollistetaan. No miten digitalisaatio sitten voi edistää resurssitehokkuutta ja materiaalin kiertojen optimointia kiertotaloudessa? No, se oikeastaan lähtee siitä, että jos me mietitään oikeastaan tätä vähän niin päin, että miten me haluttaisiin, että se tehokkaimmillaan toimii, niin datan avulla me voitaisiin ehkä paremmin pystyä ymmärtämään sitä, että mikä on mahdollista ja missä mittakaavassa sitä on järkevää tehdä ja miten ikään kuin kaikki siihen ympärille voisi rakentua, että se olisi järkevää ja tehokasta. Meillä on kuitenkin aina siellä se taloudellinen puoli mukana. Ja tämä taloudellinen puoli on myös semmoinen annosteltava asia, että kuinka paljon me voidaan liikutella materiaa ja kuinka paljon meidän on järkevää niin kuin panostaa sen niin kuin, uusiokäyttöön tai sen muodon muuttamiseksi jollain tavalla hyödynnettäväksi. Eli me joudutaan niin kuin väkisin miettimään tämän tyyppisiä asioita. No mitäs olisi sitten suurimpia haasteita, jotka liittyy datan hyödyntämiseen kiertotalousliiketoiminnassa? No, datan hyödyntämisen tyypillisiä haasteita yleensä on aina se, että onko se saatavilla ja jos se on saatavilla, niin onko se oikeanlaista ja voidaanko me luottaa siihen. Ja jos me puhutaan kiertotaloudesta ja me puhutaan helposti siitä, että meidän pitäisi ymmärtää aika laajoja tämmöisiä materiaalivirtoja ja elinkaaria, niin silloinhan meidän pitäisi olla hyvinkin tietoisia siitä, että mistä nämä materiaalit on lähtöisin ja mitä ne pitää sisällänsä ja mitä siellä on ehkä matkan varrella tapahtunut, jotta voitaisiin ymmärtää, että millä tavalla elinkaarta voitaisiin jatkaa tai me voitaisiin uusio käyttää tämä materiaali. Nyt jos meillä ei ole tätä tietoa tai me ei olla ihan varmoja, mitä se materiaali sisältää, niin silloin se materiaali hyödynnettävyys eli sitä kautta niin se materiaaliarvo myöskin niin kuin tippuu. Jolloin hirveän tärkeää olisi, että yritykset pystyisivät alkaa enemmän niin kuin miettimään, että mistä se data saadaan, miten siihen voisi luottaa ja ennen kaikkea niin kuin onko heillä hallussa edes se heidän oma data ja kuka oikeastaan omistaa sen kaiken tiedon, mikä siellä matkan varrella syntyy. Että tämä omistajuus väistämättä on aina, että kuka sitä sitten pyrkii hyödyntämään, millä tavalla halutaan me jakaa sitä riittävän avoimesti esimerkiksi kumppaneiden ja muiden kanssa vai pelätäänkö me sitä, että nyt joku muu hyödyntää ja vie meiltä sen tiedon. Nämä on näitä hyviä kysymyksiä. No minkälaisia sitten muutoksia tai investointeja yritysten tulisi tehdä sitten sen digitalisaation hyödyntämiseksi sitten parhaalla mahdollisella tavalla? No pitäisi tietysti satsata siihen, että millä tavalla sitä tietoa voisi saada, eli mistä sitä kerätään. Sehän voi tarkoittaa, että on jo olemassa järjestelmät ja sitten me hyödynnetään ja poimitaan sieltä, mutta jos ei niitä ole, niin mitkä on oikeita tapoja. Ja millä tavalla me hallitaan sitä tietoa, minkälaisia kumppaneita meillä esimerkiksi on mukana ja asiantuntijoita, mikä on oma osaaminen. Tässä mä aina kannustan siihen, että paljon asioita voi ostaa ja kannattaakin ostaa, hankkia ulkopuolelta, mutta ehkä sitten se kuitenkin se ymmärrys siitä, että
miten sitä kokonaisuutta hallitaan, niin jos se on niin kuin liikaa ulkoistettu, niin voi olla, että sitten ei ole enää sitä omaa käsitystä siitä asiasta. Ja kuitenkin tässä kohtaakin niin voi olla, että tästä tulee tulevaisuudessa monelle organisaatiolle aika tärkeäkin varallisuusosa ja tärkeä osa toiminnan ydintä, niin silloin pitäisi ymmärtää myös sitä puolta eikä ajatella, että se on tämmöinen ulkoinen IT-osa, jota joku muu tekee. Kyllä. No miten sitten voitaisiin varmistaa, että digitalisaation ja datan hyödyntäminen kiertotalousliiketoiminnassa edistää sitten sosiaalista ja taloudellista kestävyyttä? No toi on nämä niin isoja kysymyksiä ja väistämättä se talous on oikeastaan pakko olla siellä mukana ja silloin mä näkisin niin, että meidän on pakko katsoa niin kuin riittävän isosti kokonaisuutta ja miettiä sitä, että kun me lähdetään tekemään toimenpiteitä, niin miten ne liittyy niihin liiketoiminnan malleihin, miten ne oikeastaan liittyy siihen kuvaan, minkä me muodostettaisiin tulevaisuudesta, että tavallaan niin kuin, istuuko tämä meidän toiminta edes siihen haavekuvaan, jos me ajatellaan vaikka 10-20 vuotta tulevaisuuteen, vai onko meillä iso käppi siellä olemassa. Ja jos me ajatellaan niin kuin, sosiaalista vastuuta, että siinä mielessä esimerkiksi, että miten se työyhteisö ja minkälaisia asioita se niin kuin yhteiskunnallisesti, mihin se vaikuttaa, niin jälleen kerran, kun me vähän mietitään ikään kuin sitä kokonaisuutta ja arkkitehtuuria, niin meidän pitäisi jollain tavalla niin kuin miettiä, että mitä kaikkea se tieto oikeastaan on, mitä meidän pitäisi seurata. Monihan ajattelee esimerkiksi, että ikään kuin tämmöiset vihreät asiat on tietynlainen mauste, mitä lisätään sinne niin kuin muun päälle, eikä ajattele, että hei, meidän pitäisi kehittää meidän omaa osaamista eteenpäin. Tämä vaikuttaa meidän asiakkaisiin ja tämä vaikuttaa niihin ketjuihin, mitkä sieltä meidän asiakkaalta menee eteenpäin. Ja tuossa on hirveän monta asiaa, johon me voitaisiin vaikuttaa pelkästään sillä, että me kerätään sitä informaatiota ja käsitellään sitä, ymmärretään, havainnoidaan vähän, että minkälaisia asioita on tulevaisuudessa, ilman että meidän tarvitsee vielä tehdä jotain valtavia muutoksia ja investointeja. Tämmöisestä ei usein edes keskustella, ei ole paikkaa sille eikä ole sitten mitään tietoa olemassa, niin onhan se vaikeaa. Puhuit siitä tulevaisuudesta, niin minkälaisia trendejä tai mahdollisuuksia sä näet tulevaisuudessa, että olisi sitten digi- ja datan hyödyntämisessä liiketoiminnassa? No mä näen oikeastaan sen, kun nyt puhutaan koko ajan tietysti aika keskeisesti tekoälystä, tekoälyn hyödyntämisestä. Mä näen sen oikeastaan ehkä niin päin, että me puhutaan siitä, että miten me ikään kuin tiedon avulla opetetaan, voisi sanoa, että yksinkertaista niin kuin ohjelmistoja toimii tehokkaammin ja yksinkertaisemmin. Totta kai kaikilla on sen myötä myöskin toive, että me voitaisiin olla toiminnassa tehokkaampia, siis saada vähemmällä aikaan enemmän. Ja sehän on sinänsä jo niin kuin kestävää ja kiertotalouden mukaista. Eli valjastetaan tavallaan sitten teknologiaa toimii sen eteen, että ikään kuin missä kohtaa meidän pitäisi pystyä toimimaan kuinkakin tehokkaasti. Toisaalta mistä me tunnistettaisiin niitä tapoja muuttaa sitä toimintaa niin paljon, että se ei ole pelkästään semmoista osaoptimointia teknologian avulla, vaan löydetäänkö me sieltä semmoisia osa-alueita, että hei, ei keskitytä lainkaan tähän ja tehdään enemmän jossain ja saadaan ehkä sen mittakaavan tai toisen tyyppisen toiminnan myötä sitä skaalahyötyä ja sitä etua, joka pienentää taas sitten esimerkiksi sitä meidän hukkaa tai päästöjä tai parantaa taloudellisesti tulosta tai muuta. No sitten, jos mietitään sitä toimitusketjua, niin miten esimerkiksi digitalisaatio voi auttaa kiertotalousyrityksiä tai muitakin yrityksiä parantamaan tuotteiden ja materiaalien jäljitettävyyttä sinne niin kuin aina toimitusketjun alkupäähän asti? No nythän tähän liittyen on tulossa tämä, tietysti EU-tasollakin mietitään tätä digitaalista tuotepassia ja sehän lähtee siitä tavalla ajatuksesta, että me voidaan ikään kuin eri vaiheista elinkaarta poimia tietoa ja tallettaa sitä sitten ylös ja tavallaan tarjota sitä ehkä vielä tämmöiseltä alustalta, joka on julkinen ja johon voi luottaa. Sinänsä mä sanoisin, että tuosta
tiedon tarjoamisesta ja tiedon niin kuin hallinnasta tulee koko ajan yhä niin kuin tärkeämpää nimenomaan niille pienille, koska tavallaan se on ehkä ainoa keino tarjota, jos me ajatellaan tämmöisiä pitkiä ketjuja, jonka seurauksena syntyy sitten jotain koneita, laitteita, tuotteita, rakennuksia, mitä hyvänsä, niin siihen niin kuin sitoutuu paljon työvaiheita, paljon komponentteja, paljon raaka-aineita, mutta myös paljon tietoa. Ja jos he pystyvät auttamaan sitä asiakasta siinä, että mepä tarjotaankin hyvää, laadukasta, luotettavaa tietoa tämän meidän palvelun tai tuotteen tai raaka-aineen niin kuin ohessa, niin se varmasti auttaa sitä asiakasta taas siinä omassa toiminnassaan niin kuin olen vaatimuksenmukaisempi, osoittaa eteenpäin niitä, mutta myöskin jos mietitään elinkaarta, niin myöhemmässä vaiheessa siinä, että no miten tätä elinkaarta jatketaan tai miten tämä tuote kierrätetään tai miten tämä uusio käytetään, tämä materiaali, kun meillä on se laadukas tieto olemassa. Eikä me ei tarvitse miettiä, että nyt kun me puretaan tämä rakennus, niin mitähän kaikkea täällä eristeiden tai rakenteiden seassa on, että soveltuuko tämä myöhemmin johonkin käyttöön vai ei, niin kuin nyt on monien sanotaan vuosikymmeniä sitten rakennettujen rakennusten, vaikka siellä on jotain asbesteja ja muita tämmöisiä pitkiä kuituja jonkun seassa, niin ikään kuin sit mietitään, että no kelpaako tämä edes tienpohjan materiaaliksi, voiko tällä tehdä mitään. Mitäs sitten niin kuin toi fyysisen ja digitaalisen maailman kohtaaminen, esimerkiksi IoT, esineiden internet tai sitten sensoriteknologia, niin minkälaisia niin kuin lisäarvoa ne voisi tuoda sitten esimerkiksi kiertotalousliiketoimintaan? No sehän on itse asiassa aika huima, koska puhuttiin tästä, että data on tietyllä tavalla se, mikä mahdollistaa sen. Eli se on niin kuin raaka-aine meille tavallaan sille liiketoiminnalle, niin näähän on nyt tämä sensoritekniikka nyt sitten sitä, miten mä sanoisin, niitä kaivoskoneita, jotka louhii sieltä eri paikoista sitä informaatiota. Ja tässä mulle tulee myös sellainen esimerkki mieleen, jossa yksi yritys tämän sensoritekniikan avulla halusi ikään kuin pidentää tuotteiden elinkaarta, eli ennakoida huoltoa ja parantaa heidän niin kuin laitteiden käytettävyyttä. Mutta kun he toi ne käyttöön, niin asiakkaat näkikin, että näinhän tämä minun tehdas tai teollisuusalue toimii. Ja itse asiassa he pystyvät alkaakin sen keinoilla vähentää heidän energiakäyttöä, suunnittelemaan työvuoroja, parantaa työturvallisuutta. Eli siellä tuli myöskin tämä niin kuin sosiaalinen aspekti ja tavallaan niin kuin varautuu asioihin etukäteen ja tekee niin kuin monia muita. Eli tavallaan se elinkaaren pidentäminen sieltä niin kuin laitevalmistajan näkökulmasta ja niillä sensoreilla niin muuttuikin siihen, että tavallaan asiakas saikin ihan toisenlaisen hyödyn, että hei, nythän mä ymmärrän, miten täällä tämä mun käytännön niin kuin liiketoiminta pyörii ja mä voin siihen vaikuttaa ja sillä saada niin kuin tavallaan hukkaa poistettua. Tavallaan niin kuin digitaalinen kaksonen tai joo, tietyllä lailla, joo. Joka oli aika näkymättömissä aikaisemmin siellä. Että jos sä pystyt menemään paikan päälle havainnoimaan, että mitä täällä tapahtuu, mutta tavallaan kun siitä jää ikään kuin semmoinen metriikka puuttumaan, niin se on aika vaikeaa. No miten tai kuinka datan avulla sitten voidaan tunnistaa tai hyödyntää uusia liiketoimintamahdollisuuksia kiertotaloustoiminnassa, tavallaan sitä asiakasymmärrystä? Joo, toi on loistava kysymys, koska mä sanoisin, että iso osa organisaatioista keskittyy heidän omiin prosesseihin, omiin tuotteisiin, omiin raaka-aineisiin, omiin niihin ketjuihin, mitä siellä tavallaan oman tekemisen sisällä on. Ja siitä saattaa olla hyvin paljonkin dataa olemassa. Sitä ei aina käytetä viisaasti, mutta näin voi hyvin olla. Mutta sitten kun se asiakas tulee mukaan siihen kuvioon, esimerkiksi he ostaa jonkun koneen ja laitteen ja se toimitetaan asiakkaalle. Ja sitten yritys miettii, että no me haluttaisiin parantaa elinkaarta. Mutta eipä he voikaan parantaa välttämättä sitä tuotteen suunnittelulla tai huollolla tai paljon millään, jos ei heillä ole mitään muuta tietoa kuin, että asiakas soittaa kerran vuodessa, että lähettäkää varausia. He ei tiedä, miten siellä tapahtuu, kuka sitä käyttää, kuinka usein, millä tavalla, mikä siellä toimintaympäristössä toimii, ei toimi, eli onko se edes tarkoituksenmukainen. Jos pidennetään elinkaarta tai suunnitellaan jotain, niin mistä me tiedetään,
suunniteltiinko me se oikein, mitä meidän pitäisi parantaa. Eli miten me voidaan edes kehittää sitä eteenpäin. Ja näitäkin on yllättävän paljon. Että tavallaan se datan kerääminen on enemmän tämmöistä vuosittaista asiakastyytyväisyystutkimusta, eikä tavallaan niin kuin aitoa havainnointia. Ja siellähän valtavan paljon, no tietysti tämä sensoritekniikka, mutta ihan se, että tehtäisiin tiedonvaihtoa enemmän asiakkaiden ja toimittajien välillä ja kerättäisiin sitä informaatiota ja tehtäisiin haastatteluja, käytäisiin havainnoimassa itse ja myöskin pyrittäisiin ymmärtämään sitä, että kun asiakkaan toimintaympäristö muuttuu, niin minkälaisilla välineillä me voidaan havainnoilla sitä, että mitä vaatimuksia heillä on, mitä siellä heillä tapahtuu ja miten me voidaan tukea sitä asiakkaan, miten mä sanoisin, heidän ympäristöön ja heidän niin kuin sosiaalisiin tavoitteisiin liittyviä niin kuin päämääriä ja velvoitteita sen sijaan, että me katsellaan vaikka vaan sitä sieltä oman prosessin näkökulmasta ainoastaan. No mitäs digitalisaatio voisi tukea sitten kiertotalousliiketoiminnan skaalautumista tai laajentumista kansainvälisille markkinoille? No tästä mulle tulee myös yksi esimerkki väistämättä mieleen yhdestä tämmöisestä ravintola-alan yrityksestä, joka ensin miettii, että he käyttää digitaalisuutta siihen, että he vähentää hukkaa. Ei teekään sitä perinteisesti, että niitä biopusseja punnitaan siellä keittiössä ja mietitään, että nyt täytyy asiakkaalle sanoa, että ei saa tulla ruokahävikkiä siellä kun syödään, vaan he lähti niin kuin tutkimaan, mitä asiakkaat haluaisi syödä. He sai ruokalista paremmin kuntoon ja tavallaan he sai hävikin puolitettua sillä, eli he sai myöskin ruoka-annoksen kustannuksen pienimmäksi. Ja sitten sen jälkeen he rupesivat miettimään, että itse asiassa mikä tässä varsinaisesti on tätä liiketoimintaa. Että onko tämä itse asiassa paremmin skaalautuvaa toimintaa, että me ei perustetakaan ravintola ja ruveta laittaa ruokaa. Kannattaisiko meidän itse asiassa myydä tämä idea tästä, miten sä vähennät tätä hävikkiä muille ravintoloille, koska se olisi heille rahan arvosta. Ja he olisi valmis maksamaan tästä. Ja tämä jos mikä on skaalautuvaa silloin, että tavallaan sä ikään kuin teet tämän parhaan toimintamallia ja sitten sä myyt tätä toimintamallia eteenpäin ja sun ei tarvitse itse olla siellä kokkaamassa niin sanotusti. No millaisia yhteistyömalleja ja ekosysteemejä voisi sitten syntyä digitalisaatio- ja datan hyödyntämisen ympärille niin kuin yritysten välillä? No siellähän on siis hirveästi mahdollisuuksia. Että mä sanon se, että aivan liian paljon katsotaan sieltä taas sen oman organisaation kannalta, eikä ajatella, että ei meidän ole järkevää niin kuin joka yrityksessä, että kaikki yrittää oppia kaikki asiat ja tehdä kaikki asiat ja hankkia kaikki järjestelmät ja kaikki data ja tehdä niin kuin itse kaikki ne asiat. Eli siellä on ihan hirvittävän paljon, mitä tietoa voitaisiin vaihtaa yhdessä, mitä järjestelmiä voitaisiin käyttää yhdessä, minkälaisia toimintamalleja voisi olla. Jopa ihan sanoisin tämmöisiä, missä yritykset saisi jo niin kuin paljon hyötyä ihan toimimisesta niin kuin jopa samoissa tuotannon tiloissa ja samojen laitteiden ja muun käyttämiseen. Näistä kaikista nykyään on niin hyvin saatavissa myöskin tietoa, että tavallaan semmoinen optimointi siitä, että kuka on käyttänyt ja minkä verran ja mitä voidaan tehdä, niin kaikki tämmöinen olisi mahdollista. Että siellä on niin kuin aika rajattomat mahdollisuudet, jos me pikkasen päästäisiin niin kuin irti niistä semmoisista. Meillä oli tässä yhden leipomoyrityksen kanssa tämmöinen niin kuin keskustelu heidän laitteiden ja tilojen ja myöskin tiedon käyttämisestä. Ja siellä se perinteinen malli on, että kaikki tehdään itse omissa tiloissa ja sinne ikään kuin ei tule muita ja hirveästi muiden kanssa ei tehdä mitään. Ja he piti tästä aika pitkään kiinni, kunnes tuli tämä taloudellinen puoli. Ja sitten havahtuminen siihen, että hei, tämähän tarkoittaakin näin paljon euroja, jos me jaetaan yhdessä, käytetään resursseja yhdessä. Ja mä luulen, että sieltä europuolelta me löydetään myöskin semmoinen tietojen vaihtoon liittyvä asia, mistä tavallaan niin kuin tämä lipas alkaa aukeamaan monessa kohtaa. Kyllä.
No mitä se ensimmäisiä askeleita yrityksiä nyt tällä hetkellä pitäisi ottaa kohti sitä digi- ja dataa hyödyntämistä ja mitä sitten voisi olla pitkän aikavälin tavoitteita? No mä sanoisin, että ensin niin en ryntäisi välttämättä sen tietojärjestelmän kimppuun ensin, vaan miettisin ihan niin kuin sitä kautta, että vähän niin kuin mitä me halutaan saavuttaa ja mihin me ollaan niin kuin pyrkimässä. Tähän, niin kuin, että minkälaisia asioita meidän kannattaisi vähän priorisoida ensin. Sitten sen jälkeen tietysti hyvä kysymys on, että mitä meillä jo on. Ja mikä on semmoista, mikä me voitaisiin saada kohtuullisen helposti. Ei nämä kaikki datan hankintakeinot ole aina mitään ihan valtavia projekteja, että ihan kohtuullisen usein tietoa saa ihan pyytämällä ja kysymällä ja selvittämällä. Ja sen jälkeen lähtisin oikeastaan vasta miettimään, että no mitä on semmoinen tieto, mikä vaatii sitten vähän niin kuin ehkä jotain isompaa remonttia tai enemmän jotain investointeja. Ja mun mielestä tähän kannattaa aina ottaa kumppaneita mukaan, koska voi olla, että se on välillä vähän niin kuin turhan työlästä, sillä helpottaa ehkä niin kuin monta mutkaa. Ja sitten jos miettii niin kuin pidemmän aikavälin suunnitelmaa, niin sielläkin niin pitäisin semmoisen realismin mielessä. Ei tarvitse lähteä tekemään mitään valtavia niin kuin ohjelmistoja ja datahankkeita ensimmäisenä, mutta lähtisin miettimään sitä, että jos tulevaisuudessa niin tämmöinen niin kuin datan hallinta ja käyttö ja hyödyntäminen niin saattaisi olla siellä toiminnan ytimessä. Että minkälaista osaamista sinne omaan organisaatioon lähtisi esimerkiksi hankkimaan sen ympärille. Ettei olla aina sen varassa pelkästään, että mistä mä löydän jonkun kertomaan mulle, että mitä kannattaisi tehdä. Kyllä mä niin kuin siihen kovasti kannustan, koska en usko, että se tarve tulee ainakaan vähenemään. Se varmasti koko ajan kasvaa ja niin kuin tämä ravintola-esimerkkikin osoitti, niin se voi yhtäkkiä kääntyä niin kuin hyvinkin toisen näköiseksi se kuvio, kun sieltä löytyy se tavallaan ydin, että hei, tämä on tämä. Ja eikä hekään miksikään ohjelmistoyritykseksi muuttunut, että kyllä heilläkin niin kuin, he vaan niin kuin miettii, että mikä tässä nyt oikeastaan on asiakkaalle tärkeää ja pyrkii ymmärtämään sitä, että Onko Suomi hyvä paikka yrittää? Kyllä Suomi on hyvä paikka yrittää. Kyllä täällä on mun mielestä niin kuin suhteellisen suoraviivasta ja asiat toimii. Eikä mä nyt sanoisi, että meillä sitä regulaatiokaan niin valtavasti on, mitä aina moititaan, että pitää olla valtavasti lupia ja asioita. Että suurimmalla osalla toimialoista se on suhteellisen helppo lähteä liikkeelle.